Tulee kuvasi. No niin, jatketaan. 47 Tag Heuer, Aquaracer, huudettu 3.20, lähtöhinta 700, pohjahinta ei ole saavutettu. Tuleeko tarjouksia? Ensimmäinen, toinen, ja jos ei, huudettu 3.40, ei ole ylittänyt pohjahintaa, tuleeko 3.50, 3.60, 3.60, pohjahintaa ei ole vieläkään ylitetty, 3.80, tuleeko 400, 3.80, 400, vieläkään ei ole pohjahintaa ylitetty. Ja 4.20. 4.20. Tuleeko 4.40? 4.40. Ja pohjahintaa ei ylitetä. Jää 4.40. 4.60. 4.60. Ei vieläkään pohjahintaa, tuleeko 4.80, Tag Heuer 4.60, ja ensimmäinen, toinen ja kohde jää myymättä, mikäli tarjouksia ei tule enempää. Ja jää myymättä. Ja numero 48. Omega Seamaster, Diver, ja siitä huudettu 3.20, ja pohjinta ei ole saavutettu, ensimmäinen, toinen, ja 3.20, kolmas kerta, numero 49, Kartta, Dietrich Rehmer, AG Berlin, Itä-Karjala ja Viro. Tämä on jotain 40-luvun aikaisia karttoja. Ja siitä huudettu 20. Ja 20 euroa ensimmäinen, toinen ja sota-ajan kartasta. 20 euroa ensimmäinen, toinen ja 20. Kolmas kerta. Numero 50. Viialan lasiesineitä 13 kappaletta ja huudettu 50. Ja 50 ensimmäinen ja 55. 55 ensimmäinen, 55 toinen ja 55 euroa ensimmäinen, toinen ja 55. Kolmas kerta. Numero 51. Kuvittaan Saven maljakko ja huudettu 48. Ja 48 euroa ensimmäinen, 48 euroa toinen ja 48 euroa ensimmäinen, toinen ja 48 euroa ja 50. Nyt tuli taas vähän mulla myöhässä. Ja 50 ensimmäinen, 50 toinen ja 50 euroa ensimmäinen, toinen ja 50 euroa. Kupittaan Savi, maljakko, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Ja numero 52. Metallinen leluauto. Ja sitten joku farmari, siellä on eläimiä kyydissä. Mekaaninen auto ja huudettu mekaanisesta vanhasta autosta 15 euroa. Ja 15 ensimmäinen, 15 euroa toinen ja 15 euroa mekaanisesta leluautosta, 15 euroa. Kolmas kerta.
53. Metallinen leluauto ja vene. Ja huudettu 13. Ja 13 ensimmäinen, toinen ja 13 euroa. 15. Ja 15 ensimmäinen, 15 toinen ja 15 euroa. Ja 17. Ja 17 ensimmäinen, 17 euroa toinen ja 18. Ja 18 ensimmäinen, 18 toinen ja 18 euroa ensimmäinen, toinen ja 18 ja 20. Ja 20 ensimmäinen, 20 toinen ja 21. Ja 21 euroa ensimmäinen, toinen ja 21 euroa ensimmäinen, toinen ja metallinen leluauto ja vene 21 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 22. Ja taas mulle tuli pienellä viiveellä eli 22 ja 23. Ja 23 euroa, 25. Ja 25, ensimmäinen, 25 euroa toinen. Ja 25 euroa, ensimmäinen toinen. Ja 25, ensimmäinen toinen ja kolmas. 26. Ensimmäinen, toinen ja 26 euroa, ensimmäinen, toinen ja kolmas, 27. Ensimmäinen, toinen ja 27, ensimmäinen, toinen ja kolmas, 27 euroa, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Numero 53. Seuraava numero 54. Lautashylly ja huudettu 26. Ja 26 ensimmäinen, toinen ja 26 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 55. Jalkalamppu ja huudettu 10. Ja 10 euroa ensimmäinen, toinen ja 10 euroa, kolmas kerta. 56. Suomen armeijan kasseja, 5 kappaletta. Ja 2 kappaletta kaasunaamareita. Käyttämättömiä. Ja kaasunaamareista huudettu 45. 45 euroa ensimmäinen, 45 euroa toinen ja 45 euroa kolmas kerta. Ja numero 57. Ai 50, okei. Okay. No niin, otetaan taas vielä takaisin. Mulle tulee vähän viiveellä nyt nämä tiedot. 57 ja 56. Suomen armeijan kasseja ja huudettu 50 ja vielä niistä 50 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 50 kiitos ja 57 kohde lentokoneen mittareita 7 kappaletta ja huudettu 55. Ja siinä oli joku rakettilaukasinkin mukana. Ja 55. Ensimmäinen 55 euroa. Toinen ja 55 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 58. Eräuniikkeja Humppila Helander taidelaseja. Huudettu 15, ei ole pohjintaa saavutettu. Tuleeko tarjouksia? Ei. Jää myymättä. 59.
iso talonpoikainen rukki 1800-luvulta, huudettu 46. Ja 46 euroa ensimmäinen, toinen ja rukista 46 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 60. Aha, 50. No niin. 50 ensimmäinen. Pitää ottaa vähän takaisin näitä. 50 ensimmäinen, toinen ja 50 euroa rukista. 55 ensimmäinen, 55 toinen. Ja tämä on tosi iso kokoinen talonpoikainen rukki alkuperäisillä väreillä. 55 euroa ensimmäinen, toinen, 55. Ja 60 ensimmäinen, toinen ja 60 euroa. Ensimmäinen ja 65. Ja 65 euroa ensimmäinen, toinen ja 65 euroa. Ensimmäinen, toinen ja 65. Ensimmäinen, toinen ja 65, kolmas kerta. Ja 60. Kerääminen seinäkoriste 60-luvulta ja huudettu 15. Ja 15 keräämisestä seinäkoristeesta 15 euroa ensimmäinen, toinen 15 euroa. 16. Ja 16 ensimmäinen, 16 toinen ja 16 euroa, ensimmäinen, toinen ja 17, 17 ensimmäinen, toinen, 17, 1, toinen ja 17 euroa, kolmas, kerta. Ja 61. Arabian astiasto ja huudettu 35. Ja 35 ensimmäinen, 35 toinen ja 35 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas. Kolmas kerta. Ja 62. Oliko 40? No niin, otetaan vieläkin takaisin. 40. Ja 61 arabian astiasta on huudettu 40. Ja 40 ensimmäinen, toinen ja 40 euroa. Ensimmäinen, toinen ja 3. kerta. Ja 62. Arabian astiaita ja huudettu 10. Ja 10 ensimmäinen, toinen ja 10 euroa. Ensimmäinen, toinen ja 10 euroa. Kolmas kerta. Ja mun kuvan yläpuolella on tämmöinen suurennakuvapalkki, niin siitä saatte kohteiden kuvat paremmin näkyviin siihen, jos haluatte. Ja 63 arabian astioita huudettu 45. 45 euroa ensimmäinen, toinen ja 45 euroa. Kolmas kerta. Ja 50. Viime hetken 50. 50 ensimmäinen, toinen ja 50 euroa. Arabian astioista 50. Ensimmäinen, toinen ja 50 euroa. Ensimmäinen, toinen ja 50. Kolmas kerta. Ja 64. Tarjoilupöytä ja siitä huudettu 13. Ja tarjoilupöydästä 13 euroa. Ehjä tarjoilupöytä, vanha,
70-luvun tarjoilupöytä, ja siitä huudettu 13, ensimmäinen, toinen, ja 13 euroa, ensimmäinen, toinen, ja kolmas kerta, 14, ja 14. 14 ensimmäinen, 14 toinen, 14 euroa, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 65, tuolit 6 kappaletta 1800-luvulta, uusi verhoilu ja huudettu 90. Ja 90 ensimmäinen, toinen ja 90 euroa kolmas kerta. 66. Taulu signeerattu A. Halonen ja huudettu 41. Ja 41 euroa ensimmäinen, toinen ja 41 euroa kolmas kerta. Ja 67. Taulu signeerattu A. Halonen ja siitä huudettu 51. Ja 51 euroa ensimmäinen, toinen ja 51 euroa kolmas kerta. 68. Taulu signeerattu ja huudettu 30. Ja 30 euroa ensimmäinen, 30 euroa toinen ja 30 euroa kolmas kerta. 69. Taulu signeerattu Arvi Oja, öljy. Ja siitä huudettu 50. Ja 50 ensimmäinen, 50 euroa toinen ja 55. Ja 55 ensimmäinen, 55 toinen. Ja Arvi Ojan öljytyöstä 55-56. Ja 56 euroa ensimmäinen, toinen ja 56 euroa ja 60. Ja 60 ensimmäinen, 60 toinen ja 60 euroa Arvi Ojan öljystä, 60 euroa ensimmäinen, toinen ja 3. kerta ja 70. Ja 70 taulu signeerattu Arvi Oja, öljyvärityö ja huudettu 55. Ja 55 ensimmäinen, 55 toinen ja 55 euroa. Ensimmäinen, toinen ja 55. Kolmas kerta ja 71. Sitten yksi taulu, tervaakso, signeerattu ja numeroitu grafiikka, ja siitä uudettu 55. Ja 55 ensimmäinen, 55 toinen, ja 55 euroa terrystä, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, numero 72. Puukko Iisak Järvenpää ja huudettu 55. Ja 55 ensimmäinen, 55 toinen. 55 euroa Iisak Järvenpäästä, 55 euroa kolmas kerta. Ja numero 73. Puukko Iisak Järvenpää ja huudettu 45. 45 ensimmäinen, toinen ja 45 euroa kolmas kerta. Numero 74. Cordia Hau, Detroit Red Wings, kiekko. Ja tähän löytyi vielä alkuperäistä todistus, mikä nyt ei ole kuvassa. Ja lähtöitä 120, huudettu 80. Ja onko 85? 80, ensimmäinen, toinen ja 80 euroa. Cordia Hau, Detroit kiekosta
80, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Sitten olisi pieni nopea haastattelu tästä velisepän työstä. Aihe Näsijärveltä. Kevättalvisen järvimaisen. Kyllä, tämä on inspiroiva aihe. Tosin aika vaikea liikkua vesi vaikeimmalta. Miksi? No, ai kuvittele nyt, menet pensselin kanssa maalaamaan vettä, joka liikkuu. Ei se ole helppo vangita. Se on ajateltava täällä pääkopassa. Ja myöskin se, että pohja näkyy. Tämä on lentävä, anteeksi, Näsijärven rantaa keväällä. Lentävä nielen nokka näkyy tuolla. Ja siinä. Jää tänne kehyksen alle. Pieni muotoinen intiimityö Näsijärveltä. Mitä kevät ja edellä lähtö sulle noin henkisesti? No, se kevät on aina semmoista heräämisen aikaa. Näsijärvi on tarpeeksi iso järvi, se inspiroi. Kyllä. Kyllä. Ei tarvitse lähteä merelle. Mä oon paljon merta maalannut. Ja se on kiitollinen aihe. No niin, ja jatketaan. Eli velisepän työstä, hieno Näsijärvi-maisema, ja siitä on tarjottu 150. Ja 150 ensimmäinen, 150 toinen, ja 150 euroa Näsijärvi-maisemasta. Erittäin hieno työ, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Numero 76. Ryijy, Pyhä Yrjö. Huudettu 51. Pohjahinta ei ole saavutettu. Onko viittä viittä? Jos ei, jää myymättä. Numero 77. Juomalasi Krappo, Nänni Stilli, huudettu 80. Ja 80, ensimmäinen, toinen ja 80 euroa, ensimmäinen, toinen ja Krappo, Nänni Stilli ja 90. Ja 90, ensimmäinen, toinen ja 90 euroa, 12 kappaletta plus 6 kappaletta, ensimmäinen, toinen ja 90 ja 100 ja 18 kappaleista laseja, 100 euroa, ensimmäinen, toinen ja 100 euroa, ensimmäinen, toinen ja nyt menee edullisesti Nänni Stilli ja ensimmäinen, toinen ja 100, kolmas kerta. Ja 105. Nyt tuli taas vähän myöhässä. 105. Ja 105 ensimmäinen. Ja 105 euroa toinen. Ja 18 kappaletta Nänni Stillin Krappoa. Kaikki ehjiä, hyväkuntoisia, käyttämättömiä.
Ja näistä 105 euroa ensimmäinen, toinen 105 euroa. Ja tosiaan unohdin sanoa, että nämä on käyttämättömiä, eli niitä ei ole kertaan käytetty. Ja 105 euroa ensimmäinen, toinen ja Nännistillin Kraposta 105 ensimmäinen, toinen ja 3. kerta 78. Onnenlehti Helena Tynel. Hieno kuntoinen, ehkä vähän pölyinen, mutta täysin ehjä. Ja onnen lehdestä huudettu 55. Ja 55 euroa ensimmäinen, 55 euroa toinen ja 55 euroa ensimmäinen, toinen ja 3. kerta 79. Arabian paratiisisarjan kahvikupit ja lautaset, ja niistä huudettu 150 ja 150 euroa ensimmäinen, toinen, ja paratiisisarjasta 150 ensimmäinen, toinen ja 3. kerta 80. Tapio Virkkalan maljakko ja huudettu 25. Ja 25 euroa ensimmäinen, 25 euroa toinen. Ja Tapio Virkkalan signeeratusta maljakosta 30. Ja 30 ensimmäinen, 30 toinen. Ja 30 euroa Tapio Virkkalan maljakosta menee edullisesti 35. Ja 35 ensimmäinen, 35 toinen. Ja 35 euroa Virkkala, 35 euroa ensimmäinen, toinen. Ja 35 euroa 3. kerta 40. Ja 40 ensimmäinen, 40 toinen ja 40 euroa Virkkalasta 40 ensimmäinen, toinen ja 40. Saako mennä 40 ensimmäinen, toinen ja 3. kerta. Ja numero 81. Riihimäen lasin Apollo kynttilän lyhty, punainen ja huudettu 60. Ja 60 ensimmäinen, 60 euroa toinen ja 60 euroa ja 70. Ja 70 ensimmäinen, 70 toinen ja 80. Ja 80 ensimmäinen, 80 toinen ja 90. Ja Riihimäen lasin Apollo, kynttilälyhty, täysin ehjä, punainen, hieno kuntoinen ja siitä huudettu 100. Ja 100 ensimmäinen, toinen ja isosta Riihimäen lasin Apollo kynttilän lyhdystä 110 ja 110 ensimmäinen, 110 toinen. Ja Apollo kynttilän lyhty, täysin ehjä, hyvä kuntoinen, iso kokoinen, punainen lyhty, 110 euroa ensimmäinen, toinen ja 110 euroa ensimmäinen, toinen ja 3. kerta. ...82. Lasimaljakko, Flora Oiva Toikka. Hieno väri ja hyvä kuntoinen, ei mitään naarmuja muita missään. Ja tästä tarjottu 35. Ja 35 euroa ensimmäinen, 35 euroa toinen ja 35 euroa ensimmäinen, toinen. Ja nytkö pitäisi kopauttaa tähän. Ja 36 ja 36 ensimmäinen ja 36 euroa toinen
ja 36 euroa ensimmäinen, toinen ja 36 euroa. Saako mennä? 36 euroa Flora. Kolmas kerta. Ja 82. 83. Nuutajärvi Violetin sininen juomalasi Flora. Ja huudettu 40. Ja 40 ensimmäinen. 40 euroa toinen. Ja 40 euroa ensimmäinen toinen. Ja kolmas kerta. Numero 84. Arabia T-kannu Valencia. 45 huudettu tästä. Hyvä kuntoinen. Erittäin hyvä kuntoinen. Onko edes käytetty koskaan? Signeerattu Valencia Ulla Proko B. Ja tästä on tarjottu 100. Ja 100 euroa ensimmäinen, 100 euroa toinen. Ja 100 euroa ensimmäinen, toinen ja 100 euroa hienokuntoisesta Ulla Prokopeen Valencia T-kannusta. 100 ensimmäinen, toinen ja 110. Ja 110 euroa T-kannu Valencia, hienokuntoinen kuin uusi, ensimmäinen, toinen ja 110 euroa, nyt menee edullisesti, Valencian kannu, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 110, numero 85, Tapio Virkkala, juomalaiset 6 kappaletta ja 22. Ja 22 ensimmäinen, toinen ja 22 euroa Virkkalan laseista, kolmas kerta, 23. Ja 25. Ja 25 euroa ensimmäinen, toinen ja 25 euroa ensimmäinen, toinen ja 26. Ja 26 ensimmäinen, 26 euroa toinen ja 26 euroa kolmas, 30. Ja 30 ensimmäinen, 30 toinen ja 30 euroa ensimmäinen, toinen ja 30 euroa, 31. Ja 31 ensimmäinen, toinen ja 31 euroa, ensimmäinen, toinen ja kolmas, 31, 35. Ja 35 ensimmäinen, toinen, kolmas, 35, ensimmäinen, toinen ja kolmas, 35 euroa ja 40. Ja 40 ensimmäinen, 40 toinen ja 40 euroa ensimmäinen, toinen ja 40 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 40 ja numero 86. Hopeiset T-lusikat 7 kappaletta ja niistä tarjottu 30. Ja 30 euroa ensimmäinen, 30 euroa toinen ja 30 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Ja 87. Hopeiset Suomisarjan kalaottimet ja huudettu 50. Ja 50 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 88. Hopeinen Suomisarjan kakkulapio, huudettu 60. Ja 60 ensimmäinen, toinen ja 60 euroa. Kallen Kallelasta 60 euroa. Kallen Kallelan Suomisarjan kakkulapio 60 euroa. Kolmas kerta, 60. Ja 89.
hopeiset Suomisarjan ruokalusikat ja huudettu 120. Ja Akseli Kallen Kallelan suunnittelema sarja. Ja niistä kuudesta ruokalusikasta 120 ensimmäinen toinen ja 120 euroa Suomisarja ensimmäinen toinen ja kaksi kertaa. Ja numero 90. Hopeiset Suomisarjan salaattiottimet ja huudettu 80. 80 ensimmäinen toinen ja 80. Kolmas kerta, 91. Taidelasit kaksi kappaletta ja huudettu 25. Ja 25 ensimmäinen, toinen ja 25 euroa. Kolmas kerta, 92. Ai, palataan takaisin, huudettu 30. Ja 30 ensimmäinen, 30 euroa toinen. Ja taidelasit. Kaksi kappaletta, 30 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas. Kerta, 92. Juomalasit, 12 kappaletta ja lasikaadin. Krappo, nännistilli, täysin ehjät, hienokuntoiset, käyttämättömät. Eli näitä ei ole kertaakaan käytetty. Ja mitä saa krappo nännistillistä? Ja huudettu 70. Ja 70. 13 kappaletta yhteensä. Eli kaadin ja juomalasit. Hienokuntoiset. Ja huudettu 70. Ja 70 ensimmäinen, toinen ja 70 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas ja 80. Ja 80 ensimmäinen, toinen ja kolmas. Nyt pomppa syöntää. Ja ollaan vielä krapoissa. Ja 80 ensimmäinen, toinen ja 80 euroa käyttämättömästä krapponännistillistä. 80 ensimmäinen, toinen ja 80. Nyt menee edullisesti nännistilliä. 80 kolmas kerta. 90. Nyt tuli vielä 90. Viime hetken huuto. Ja 90. Ja ensimmäinen, 90 toinen ja 90 kolmas. Kerta. 92. 90. Ja sitten 93. Kirjataulu Olli Joki. Ja signeerattu Ylivari maalaus kaksi kappaletta kirjan kansissa. Ja siitä huudettu 100. Ja 100 ensimmäinen, toinen ja 100 euroa kolmas kerta. Ja 94. Lasivitriinikaappi peilillä ja huudettu 85. Ja 85 ensimmäinen, 85 toinen ja 85 euroa ensimmäinen, toinen ja vitriinikaapista kolmas kerta. 95. Biedermeier käsinojalliset tuolit kaksi kappaletta ja huudettu 25. Ja 25 Biedermeierista 150 vuotta vanhaa Biedermeieria. 25 euroa, 26. Ja 26 ensimmäinen, toinen ja 26 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Ja 96. Kulmakaappi ja huudettu 51.
Ja kulmakaapista 51 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 51 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 97. Sarjapöytä ja uudettu 25. Ja 25 euroa sarjapöydästä ensimmäinen, 25 euroa toinen ja 30. Ja 30 sarjapöydästä ensimmäinen, 30 euroa toinen ja 35. Ja 35 euroa sarjapöydästä ensimmäinen, toinen ja 40. Ja 40 ensimmäinen, 40 toinen. Ja tässä hauskasti saa tuon pienimmän pöydän vielä erikseen omaksi pöydäkseen. Ja tästä huudettu nyt 40. Ja sarjapöydästä 40 ensimmäinen, toinen ja 40 euroa ensimmäinen, 45. Ja 45 euroa ensimmäinen, 45 euroa toinen ja 45 euroa. Ensimmäinen, toinen ja 45 euroa sarjapöydästä. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 45. Ja numero 98. Funkkispeili. Ja huudettu 21. Ja 21 euroa ensimmäinen, 21 euroa toinen ja peilistä 21 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Ja 99, Apilan Uutajärven lasi, kolme kappaletta ja nämä on hienokuntoiset. Siinä on isoin koko on toi korkein ja täysin ehjät ja niistä huudettu 35. Ja 35 euroa ensimmäinen, toinen, 35 euroa ja vähän yli 10 kappale, ensimmäinen, toinen ja 35 euroa. Apila saa mennä. Ja numero 100. Kerttu Nurminen, signeerattu taidelasi. Hienokuntoinen ja signeerattu omena. Ja tästä uudettu 46. Ja ehjästä Kerttu Nurmisesta 47. Signeerattu Kerttu Nurminen, taidelasi ja 50. 50. Olisiko tämä pitänyt näyttää vielä? Se on tuo vitriinissä. Siitä suoraan se ruskee vitriini siellä takana. 55. Näytetään sitä vielä live-kuvana. 55 euroa Kerttu Nurminen, signeerattu taidelasi. Omena. Harvinainen, harvemmin tulee näitä vastaan. No niin. Aika painava lasiesine, iso kokoinen. Ja täällä lukee Kerttu Nurminen, Nuutajärvi, Nötsjö, 1980. Onko se 84 vai 89? Ei, kyllä se on nelonen. Eli 1984. Joo. Kerttu Nurminen. Ja signeerattu taidelasi. Ja tästä huudettu 55. Ensimmäinen 55 euroa. Toinen ja 55 euroa ja 57.
ja 57 euroa kerttunurmisesta ja 60. Ja hieno kuntoinen kerttunurminen signeerattu ja 64 ja 65 ja 65 euroa. En näe kyllä mitään vikaa tässä, ei ole naarmuja. Ja uudettu 70 ja vuodelta 84 kerttunurminen 72 ja 72 euroa. 75, se on niin kuin hallitsijan omena. Ja 75 euroa ensimmäinen, toinen ja 75 euroa ensimmäinen, toinen ja kerttunurmisesta signeeratusta ensimmäinen, toinen ja kolmas. 75 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Arabian maitokannu ja huudettu 35. Ehjä Arabian maitokannu. Ja siitä 35 euroa ensimmäinen, toinen ja 35 euroa. Kolmas kerta, 102, 102. Taulu, signeeraus Veli Seppä ja huudettu 271 euroa, ensimmäinen, toinen ja 271, kolmas kerta, numero 103. Pöytävalaisin. Ja huudettu 65. Ja onko 70 pohjointa ei ole saavutettu? Ei. Ei tule tarjouksia. Jää myymättä. 104. Hopeinen savukerasia. Venäjä. Saint Petersburg. Pietari. 1908-1917. Ja tästä on tullut useita tarjouksia ulkomaita myöden. Ja lähtöhinta 3,5 ja huudettu 3,5. Ja ensimmäinen todella hieno käsityö tsaarivallan aikainen Pietarista ja tarjottu 350 ja 350 ensimmäinen. 350 toinen ja 350 ensimmäinen, toinen ja 350 kolmas kerta. Ja 105. Eräkulta ynnä muita korvakoruja, tässä oli hopeitakin. Hopeisiakin ja huudettu 40. Ja 40 ensimmäinen, 40 euroa toinen ja 40 euroa kolmas kerta. Ja 106. Lotan ansiomerkit myöntökirjoineen, lähtöhinta 400, huudettu 287, pohjahinta ei ole saavutettu. Tuleeko korkeampia tarjouksia? Jää muuten myymättä. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Jää myymättä. 107. Vanhoja single-levyjä. Ja 20. Ja 20 ensimmäinen, toinen ja 20 euroa. Kolmas kerta. Numero 108. Taskukello ja huudettu 45. 45 euroa hienosta taskukellosta. Ensimmäinen,
toinen 45 euroa. Kolmas kerta. ...109 Alvar Aalto Maljakko. Ja tämä oli viimeksi myynnissä pohjahinnalla. Nyt ei ole pohjahintaa. Erittäin hienokuntoinen. Ei mitään mainittavaa virhettä missään. Alvar Aallon maljakko. Ja tästä tarjottu 135. Ja 135 Aallon maljakosta ensimmäinen, toinen ja 135 euroa. Kolmas kerta. 110. Iranilainen matto ja huudettu 120. Ja 120 euroa ensimmäinen. 120 euroa toinen ja 130. Hienolaatuinen iranilainen matto ja siitä huudettu 130. Ja 140. Ja 140 ensimmäinen, 140 toinen ja 140 euroa hienolaatuisesta matosta, 150. Ja 150 ensimmäinen, 150 toinen ja 150 euroa ensimmäinen, toinen ja 160. Ja tämä oli tosi semmoinen pehmeän oloinen matto. Ja siitä huudettu 170 ja 170 ensimmäinen, 175. Ja 175 ensimmäinen, 180. 180 ensimmäinen, 180 toinen ja 180. Erittäin hieno iranilainen matto, 180 euroa, 182. Ja 182 ensimmäinen, toinen ja 190. Ja 190 ensimmäinen, toinen ja 190 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 190 menee edullisesti nyt iranilainen hieno matto. 190 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 190 ja 190 ja 111. Kiinalainen matto ja huudettu 36 ja 36 euroa ensimmäinen, toinen ja 36 euroa kolmas kerta. 40. Olin vähän liian hätäinen. 40. Ja 40 euroa ensimmäinen, 40 euroa toinen ja 40 euroa kiinalaisesta matosta 40 ja 41. Ja 41 ensimmäinen, 41 toinen ja 41 euroa 45. 45 euroa ensimmäinen, 45 euroa toinen ja 45 euroa 50. 50 ensimmäinen, toinen ja 50 kiinalaisesta matosta 50 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas, 50, ensimmäinen, toinen ja 51. 51 euroa ensimmäinen, 51 euroa toinen ja 51 euroa kiinalaista matosta, 51 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 52. Ja 52, ensimmäinen, toinen ja kolmas, 52. 53. Ensimmäinen, toinen ja kolmas, 55. Ja 55. Ensimmäinen, toinen, 55 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 56. Ja 56 euroa. Ensimmäinen, toinen ja 56 euroa. Ensimmäinen, toinen ja 56, 60. Ja 60 ensimmäinen. 60 toinen ja 60 ensimmäinen, toinen ja 60 ensimmäinen, toinen ja 60 euroa kolmas kerta, 60
Ja 111. Aito matto. Ja huudettu 80. Ja 80 ensimmäinen, toinen ja 80 euroa aidosta matosta. 80 ensimmäinen, toinen ja 80. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 113. Aito matto ja huudettu 100. Ja 100 euroa ensimmäinen, toinen ja 100 euroa, 120. Ja 120 ensimmäinen, toinen ja 120 euroa aidosta matosta. 120 ensimmäinen, toinen ja 120 kolmas kerta. 114, 130. Ja 130 tuli viime hetken tarjous, 130. Ja ensimmäinen, toinen ja 130 euroa, ensimmäinen, toinen ja 130, ensimmäinen, toinen ja 130, kolmas kerta, 114. Talonpoikais rokoko vitriinikaappi ja huudettu 150. Hienosta vitriinikaapista huudettu 170. Ja 170 ensimmäinen, 170 euroa toinen ja 180. Ja 180. 180 ensimmäinen. 180 toinen. Ja nyt menee edullisesti talonpoikaisen rokoko vitriinikaappi. 180 euroa vain 180 ensimmäinen toinen. Ja vain 180 kolmas kerta. 115. Talonpoikas rokoko senkki ja siitä tarjottu 100. Ja 100 ensimmäinen, toinen ja 100 euroa, kolmas 120. Ja 120 ensimmäinen, toinen ja kolmas 120 euroa, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 130. Ja 130 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 130, ensimmäinen, toinen ja 130, kolmas kerta 130 ja 116. Talonpoikas rokoko pöytä ja 4 tuolia ja huudettu 150. Ja 150. Ensimmäinen, tässä on muuten kaksi jatkopalaa tässä pöydässä. Ja hieno kuntoinen. Kankaat on ihan prima kunnossa. Ei ole tahroja missään. Ja siitä huudettu 150. Ja 150 ensimmäinen. 150 toinen. Ja kuin uusi talonpoikaisen rokoko pöytä ja 4 tuolia. 150 euroa ensimmäinen, toinen. Ja 150, kolmas kerta, 150 ja 117. Uusi rokoko sohvakalusto ja huudettu 125. Ja 125 sohvakalustosta, tämäkin oli erittäin hieno kuntoinen, ja 140. Ja 140, tässä on siis pöytä, kaksi tuolia ja sohva, ja pöydän päällä on vielä pöydän malliin leikattu lasilevy. Erittäin hienokuntoinen. Ja
tästä huudettu 140, ensimmäinen, 140, toinen. Ja lasilevyn hinnalla sohvakalusto 140 €, ensimmäinen, toinen ja 140, kolmas kerta, 118. Taulu Aarne Alanko signeerattu ja huudettu 45. Ja 45 Aarne Alankon isosta taulusta. 45 € ensimmäinen, 45 € toinen, 45 € Aarne Alanko öljyvärityö, 45 € ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 119. Kirves ja huudettu 35. Ja hienokuntoinen kirves. Ja 35 € ensimmäinen, toinen ja 35 € kolmas kerta ja 120. Ja huudettu 55. Ja 55 € ensimmäinen, toinen ja 55 € ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. ...121 ja 25 € ensimmäinen, toinen ja kirveestä 25 € kolmas kerta ja 122, sekin kirves, ai anteeksi, palataan, eli 35 € oli viime hetken huuto kirveestä 121 numerolla ja 35 € ensimmäinen, 35 € toinen ja 35 € ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 122 ja kirves ja huudettu 20. Ja 20 ensimmäinen, toinen ja 20 € kolmas kerta kirveestä, 20 kolmas kerta, 123 kirves ja huudettu 35 ja 35 € ensimmäinen, toinen ja 35 € ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 124 jääkärilippu, erittäin harvinainen alkuperäisellä jalustallaan, tosin huonokuntoinen, mutta alkuperäinen ja jääkärilipusta uudettu 35. Ja 35 € jääkärilipusta, 35 € ensimmäinen, 35 € toinen ja 35 € ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta ja 125. Juliste kautta kuva Rolling Stones ja huudettu 30. Ja 30 ensimmäinen, toinen ja 30 € julisteesta, 30 € kolmas kerta ja 126. Erä arabian lautasia ja huudettu 22. Ja 22 € ensimmäinen, toinen ja 22 € arabian lautaset. 22 € ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 23 € anteeksi, 23 viime hetken huuto. 23 € ensimmäinen, toinen ja 23 € arabian lautaset. 24. Ja 24 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 24 € ensimmäinen, toinen ja kolmas. Ja 24 ja 127.
Hopeiset kynttilän jalat, 2 kappaletta ja huudettu 27. Ja 27 euroa ensimmäinen, 27 euroa toinen ja 27 euroa hopeista kynttilän jaloista 28. Ja 28 ensimmäinen, 28 toinen ja erikoiset hopeiset kynttilän jalat 28 euroa ensimmäinen ja 30. Ja 30 ensimmäinen, toinen ja 30 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kertaa 35. Ja 35 euroa ensimmäinen, toinen ja 35 euroa ensimmäinen, toinen ja 35. Ensimmäinen, toinen ja 35 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Erätyökaluja. Ja huudettu 21. Ja 21 euroa työkaluista. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 21 euroa. Taulut, 2 kappaletta signeerattuja, eri taiteilijoiden tekemiä samasta aiheesta ja näistä tarjottu 15. Ja 15 euroa 2 työstä, 15 euroa ensimmäinen, toinen, 15 euroa 3. kerta, 130. Koboltin sinisiä lomonosso-astioita ja huudettu 16 ja 16 euroa lomonossovista ensimmäinen, toinen ja 16 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 20 ja 20 lomonossovista 20 ja 21 ja 21 euroa ensimmäinen, toinen ja 21 euroa Lomonossovista ja 22. Ja nämä on Neuvostoliiton aikaista Lomonossovia ja 25. Ja 25 euroa ensimmäinen, 25 euroa toinen ja 25 euroa Lomonossovi, 25 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 26. Ja 26 euroa ensimmäinen, toinen ja 26 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 26, 30. Ja 30 ensimmäinen, 30 euroa toinen ja 30 euroa ensimmäinen, toinen ja 30, 31. Ja 31 euroa ensimmäinen, toinen ja 31 euroa kolmas kerta. Lomonossov 31 euroa kolmas kerta. 35. Ja 35 ensimmäinen, 35 euroa toinen ja 35 euroa 36. Ja 36 ensimmäinen, 36 euroa toinen ja 36 euroa ensimmäinen, toinen ja 36 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 36. Ja 131. Ansiomerkkejä, tykistön harppi ja uudettu 75. Ja 75 euroa ensimmäinen, toinen ja 75 euroa kolmas kerta.
132. Jalkalamppu. Uudettu 15. 15 ensimmäinen, toinen ja 15 euroa jalkalampusta. Kolmas kerta. 133. Suomen kukka, Arabian astioita, ja niistä huudettu 15. Ja 15 ensimmäinen Suomen kukasta, toinen, ja 15 kolmas kerta, 20. Ja 20 ensimmäinen, 20 toinen, ja 20 euroa ensimmäinen, toinen, ja 20 Suomen kukasta, 20 ensimmäinen, toinen, ja kolmas kerta. Ja 134. Arabia astiastoo ja huudettu 20. Ja 20 ensimmäinen, toinen ja 20 euroa Arabiasta kolmas kerta. 135, 23 euroa. 23 euroa ensimmäinen, toinen ja 23 euroa Arabian astiastosta. 23 euroa ensimmäinen, toinen ja 23, kolmas kerta. 135. Arabian paratiisisarjan lautaset. Ja niistä tarjottu 85. Ja 85 euroa ensimmäinen, toinen ja 85 euroa Arabian paratiisisarja kolmas kerta. Arabian paratiisisarjan lautaset ja huudettu 85. Ensimmäinen, toinen ja 85 euroa kolmas kerta. 90. Ensimmäinen 90 ja 95. Ja 95 ensimmäinen ja 95 toinen ja 95 euroa. Arabian paratiisisarjan lautaset, 95 euroa, kolmas. Kerta. Ja 137. Taulu Veli Seppä, signeerattu huuto, ja taulu on tässä takana, öljyvärityö, ja siitä on nyt tarjottu 700, ja 700 Veli Sepän huudosta, ensimmäinen, 700 toinen ja 700 kolmas kerta ja 138. Taulu Veli Seppä signeerattu Serfbeckin mukaan ja huudettu 220. Ja työ on tässä. Öljyvärityö kankaalle. Ja 220. Ensimmäinen. 220 toinen. Ja 220 ensimmäinen
toinen. Ja kolmas kerta. Ja 139. Kahden euron kolikoita koteloissa 79 kappaletta. Ja niistä huudettu 160. Ja 160 ensimmäinen, toinen, 160 euroa kolmas kerta. Ja 140. Riihimäen lasin olut tuopit, kaksi kappaletta, ja niistä huudettu 11. Ja 11 euroa ensimmäinen, 11 euroa toinen, ja 11 euroa kolmas kerta. Ja 141. 141. Iittalan viinilasit 10 kappaletta ja niistä huudettu 49. Ja 49 euroa ensimmäinen, 49 euroa toinen ja 49 euroa kolmas kerta. Ja 142. Arabian ja Röstrandin lautaset ja huudettu 20. Ja 20 euroa ensimmäinen, toinen ja 20 euroa kolmas kerta. 143. Erä arabiaa ja pyynikin oluttuopit ja huudettu 17. Ja 17 ensimmäinen, 17 toinen ja 17 euroa kolmas kerta. 140. Jai, 20. Olin taas liian hätäinen. 20. Eli 143 erä arabiaa ja pyynikin oluttuopit huudettu 20 euroa. Ja 20 euroa ja 22. Ja 22 euroa ensimmäinen, 22 euroa toinen ja 20 ja 25. Ja 25 ensimmäinen, 25 toinen ja 25 euroa ensimmäinen, toinen ja 26. Ja 26 euroa ensimmäinen, 26 euroa toinen ja 26 euroa ja 30. Ja 30 ensimmäinen, 30 toinen ja 30 euroa ensimmäinen, toinen ja 30 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 31. Ja 31 euroa ensimmäinen, toinen ja 31 euroa ensimmäinen, toinen ja 31 euroa kolmas kerta. Ja 144. Etsaus, Unto Koistinen. Ja huudettu 100. Ja 100 ensimmäinen, toinen ja 100 euroa kolmas kerta. Ja 145. Grafiikka, Jouko Kytömaa, huudettu 15, pohjahinta on saavutettu, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta jää myymättä, 146. Etsaus, Unto Koistinen, ja 120, ja lähtöhinta 120, huudettu 60. Ja 60 ensimmäinen, 60 toinen ja 60 euroa kolmas kerta. Ja 147. Matti Järvenpää, triptyykkisarja, huudettu 70. Ensimmäinen, toinen ja 70 euroa kolmas kerta. 148. Cosmolight kattovalaisin ja huudettu 20 ja 20 ensimmäinen, toinen ja 20 euroa kolmas kerta.
149. Maalaisromanttinen olohuoneen pöytä ja huudettu 45. Ja 45 euroa isosta olohuoneen pöydästä. 45 euroa ensimmäinen, toinen. 45 euroa. Kolmas kerta. 150. Aito matto. Ja huudettu 220. Ja 220 aidosta matosta. 250. Ja 250 hienosta matosta, 260. Ja 260 matto, 260 ensimmäinen, toinen ja 260, 280. Ja 280 ensimmäinen, 280 toinen ja 280 aito matto, 280 euroa, ensimmäinen, toinen ja 280, kolmas kerta. Ja 151. Uusi renessanssi kirjoituslipasto ja siitä huudettu 153. Ja 153 euroa, 160. Ja 160 ensimmäinen, 160, 170 ensimmäinen, 170 toinen ja 170 euroa kirjoituslipastosta 175. Ja 175 ensimmäinen, 180, 180 ensimmäinen, 180 toinen. Ja 180 euroa kirjoituslipastosta, 180 ensimmäinen, 190. 190 ensimmäinen, 200. 200 ensimmäinen, 200 toinen ja 200 euroa kirjoituslipastosta, 200 euroa ensimmäinen, toinen ja 220. Ja 220 ensimmäinen, 220 toinen ja 220 ensimmäinen, toinen ja 230. Ja 230 ensimmäinen, 230 toinen ja 230 ensimmäinen, toinen ja 230 ensimmäinen, toinen ja 240. Ja 240 ensimmäinen, 240 toinen ja 240, 250. 250 ensimmäinen, 250 toinen ja 250 kirjoituslipastosta 250 euroa ensimmäinen, toinen, 251 ja 251 ensimmäinen. 251 toinen ja 251 euroa, 252. 252 euroa ensimmäinen, 252 euroa toinen ja 252 euroa ensimmäinen, 253. Ja 253 ensimmäinen, toinen ja kolmas. 257. Ensimmäinen, toinen ja 257. Ensimmäinen, toinen ja 257. Ensimmäinen, toinen ja 260. 260 ja 260 ensimmäinen, 260 toinen ja 260 euroa, 270. 270 ensimmäinen, 270 toinen ja 270, 280 ja 280 ensimmäinen, 280 toinen ja 280 ensimmäinen,
toinen ja 290. Ja 291 ensimmäinen, 290 toinen ja 290 uusi renessanssikirjoituslivasto, 290 ensimmäinen, 291 ja 291 ensimmäinen, 290 toinen ja 291 ja 295 ja 295 ensimmäinen, 295 toinen ja 295 euroa kirjoituslipasto, 295 ensimmäinen, toinen ja 296. Nyt on tiukkaa kilpailua. 296 ensimmäinen, 300 ja 300 ensimmäinen, 300 toinen ja 300 euroa ensimmäinen, toinen ja 300 ensimmäinen, toinen ja kirjoituslipasto, uusi renessanssi, 301. Ja 301 ensimmäinen, 301 toinen ja 301 euroa ensimmäinen, toinen ja 301 ja 303. 303 ensimmäinen, toinen ja 303 ensimmäinen, toinen ja 303 euroa ja 4. Ja 304. No niin, nyt on tiukkaa kilpailua. Tästä rupeaa meklari jo väsyyn tässä hommassa. 310. Toivon korkeimmilla korotuksilla, mutta voidaan kyllä mennä näinkin. 310 ensimmäinen, 310 toinen ja 310 euroa ensimmäinen, toinen ja 310. Joko jäädään siihen 310 311. 311 ensimmäinen, 311 toinen ja 311 euroa ensimmäinen, toinen ja 312. Ja 312 ensimmäinen, 312 toinen. Hiljaa siellä takana. 312 ensimmäinen, toinen ja 312. 313. Oho. No niin. 313. Ensimmäinen, toinen ja 313. 320. 320, 320 ensimmäinen, toinen ja 320. Kolmas. 320 euroa kolmas kerta. Lyödäänkö lukkoon? 320. Tuleeko vielä korotuksia? 320 ensimmäinen, toinen ja 320 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 320 uusi renessanssi kirjoituslipasto, 320 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Onneksi olkoon sille, kenelle se tuli. Hienoa kiritystä oli myös. Ja jatketaan. 152 kastilaatikko ja huudettu 15. Ja 15 euroa ensimmäinen, toinen ja 15 euroa kolmas kerta. Ja 153 ilmastointilaite ja huudettu 52. Ja 52 euroa ensimmäinen, toinen ja 52 euroa kolmas kerta. 53 ja 53 euroa ilmastointilaitteesta, 55. Ja 55 euroa ensimmäinen, toinen, 60. Ja 60 ensimmäinen, toinen ja 60 euroa
ensimmäinen toinen. Ja 60 euroa ensimmäinen ja 65. Kuvassa ei näy sitä poistoputkea, mikä siinä tulee. Isokokoinen ja huudettu 65 euroa. Ja 66, 70. Ja kaukosäädinkin on tähän olemassa. Ja 70 ja 70 euroa ensimmäinen, 70 euroa toinen. Ja 71. Ja 71 ensimmäinen, 71 euroa toinen. Ja 71 euroa ilmastointilaite ja 75. Ja 75 ensimmäinen, 75 euroa toinen. Ja 75 euroa ensimmäinen, 75. Mä pistän Savisut karanteeniin sieltä takaa. Mulla on häiriötekijöitä täällä. No niin, jatketaan. 79 euroa ensimmäinen, toinen, 79 euroa ilmastointilaite. Kolmas kerta, 79, 80. Ja 80 ensimmäinen, Pidetäänkö pieni tauko? 80 ensimmäinen, toinen, 81, 81 euroa ensimmäinen ja 85. Tämä on useamman 100 euron arvoinen ilmastointilaite. 85 euroa ensimmäinen, toinen, 85 euroa, kolmas kerta, 85, 154, 86, no niin, jatketaan vielä, 86, ja 90, ja 90 ensimmäinen, 90 toinen, ja 90 euroa. Kolmas kerta, 90, 154, kastilaatikosto huudettu 12, ensimmäinen, toinen ja 12 euroa. Kolmas kerta, 155. Kastilaatikosto ja 12. Ensimmäinen, toinen ja 12 euroa. Kolmas kerta, 156. Kastilaatikosto, 12 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 157. Palataan sen verran takaisin vielä. Ja 15 ensimmäinen, 15 toinen, ja 15 euroa, 16 ensimmäinen, toinen, ja 16 euroa, kolmas kerta, 16, kolmas kerta, ja 157, 12, ensimmäinen, toinen ja 12 euroa, kolmas kerta, 15 tulee, 15, kuvat vähän vaihtelee, mutta nämä on kaikki saman kuntoisia, hyvä kuntoisia, ei ole eroja näissä, ainoastaan tuo kuvan laatu on erilainen ja huudettu 16. Ja 16 ensimmäinen, 16 toinen ja 16 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Ja 158. Kastilaatikosto ja huudettu 12.
12 ensimmäinen, toinen ja 12 euroa kolmas kerta. 12. Aito matto, oliko 159 nyt jo? 159 aito matto ja huudettu 90. Ja 90 aidosta matosta ja 100. 95 ensimmäinen, 95 euroa toinen ja 95 euroa ensimmäinen, toinen ja aidosta matosta 9 ja 100. Ja 100 ensimmäinen, 100 euroa toinen ja 100 euroa aidosta matosta ensimmäinen, toinen ja 100 euroa 105. Ja 105 ensimmäinen, 105 toinen ja 105 euroa ensimmäinen, toinen ja 105 kolmas kerta. 110 ensimmäinen, 110 toinen ja 110 euroa kolmas. 115 ensimmäinen, 115 toinen, 115 kolmas. 115 euroa kolmas kerta. Ja 160. Sivupöytä ja huudettu 21. Hieno kuntoinen pöytä. Ja siitä huudettu 21. Ja 21 euroa pöydästä. Ensimmäinen, toinen ja 23. Ensimmäinen, toinen ja 23 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas. 24. Ensimmäinen, toinen ja kolmas. 24 on ensimmäinen, toinen ja 25. Ensimmäinen, toinen. 25. Ensimmäinen, toinen. 26. Ensimmäinen, toinen. 26, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 26 euroa, sivupöytä, 30, 30 kerkis nouseen vielä, 30 ja 31, ja 31 euroa sivupöydästä, 31 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 31 euroa. Menee sillä 31 euroa, 35 ja 35 euroa ensimmäinen, toinen ja 35 euroa ensimmäinen, toinen ja 35 euroa, 36 ensimmäinen, toinen ja kolmas, 36 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 40, 40 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 40 euroa menee sillä, 40 menee kyllä edullisesti, hieno pöytä, 40 euroa ensimmäinen, toinen ja 40, kolmas kerta. 40 ja 161. Vielä lasin paperipainot ja huudettu 50. Ja 50 euroa ensimmäinen, toinen ja 55. Ja 55 euroa ensimmäinen, 55 euroa toinen. Ja 55 euroa ensimmäinen, toinen ja 55 euroa. Vielä on kaksi paperipainoa, 57, nämä oli hyvä kuntoisetkin vielä, ja 60, ja 60 ensimmäinen, 60 toinen, ja 60 euroa ensimmäinen, toinen, ja kolmas kerta, ja 65, ja 65 ensimmäinen, ja 70,
ja 70 ensimmäinen, 70 toinen ja 70 euroa 75 ensimmäinen, 75 euroa ja 80. Ja 80 ensimmäinen, 80 toinen ja 80 euroa ensimmäinen, toinen ja 80 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta 80 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Ja 162 koulutauluja, 6 kappaletta ja huudettu 20. Ja 20 euroa ensimmäinen, 20 euroa toinen ja 20 kolmas kerta. 163 koulutauluja, 6 kappaletta tai 25. Otetaan vielä se 25 euroa ensimmäinen, 25 euroa toinen ja 25 euroa koulutaulut, 25 euroa kolmas kerta. Ja 163 koulutaulut, 6 kappaletta ja huudettu 15. Samanlaiset koulutaulut, saman kokoisia eri kuvilla. Ja huudettu 15, ensimmäinen, toinen ja 15 euroa, 6 kappaletta ja kolmas kerta ja 17. Ja 17, ensimmäinen, toinen ja 17 euroa, 20. Ja 20, ensimmäinen, 20 euroa, toinen ja 20, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 20. 20 ja 164 Asterix-sarjakuvalehdet ja niistä huudettu 60. Ja 60 euroa ensimmäinen, toinen ja 60 euroa kolmas kerta. Ja 165. Ai, vielä tuli ihan viimeinen huuto, 65. Ja 65 Asterix-sarjakuvalehdistä, 65 ja 65 euroa ensimmäinen ja 70 ja 70 ensimmäinen, 70 toinen ja 70 euroa ensimmäinen, toinen ja 70 euroa, 75 ja 75 ensimmäinen ja 80. 80 ensimmäinen, 80 toinen ja 80 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 80 kolmas kerta ja 165. Hopeiset aterimet ja 20. Ja 20 euroa hopeisista aterimista, 25. Ja 25 ensimmäinen, 25 euroa toinen. Ja 25 euroa hopeiset aterimet, halvalla menee, 25 euroa ensimmäinen, toinen. Ja 25 euroa, 26 ensimmäinen, 26 toinen. Ja 26 euroa kolmas, 26, kolmas kerta. Kolmekymmentä ensimmäinen, 30 toinen ja 30 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 30, 31 ja 31 euroa ja 35. Ja 35 ensimmäinen. Ja 35 toinen ja 35 euroa ensimmäinen, toinen ja 35
36. Ja 36 ensimmäinen, 36 euroa toinen, ja 36 euroa ensimmäinen, toinen, ja 36 euroa. 36 euroa hopeiset aterimet ja 40. 40 ensimmäinen, 40 toinen, ja 40 euroa ensimmäinen, toinen, ja 40. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, 40. Kolmas kerta, 165, 40 ja 166. Punkkis kirjoituspöytä ja huudettu 15. Ja 15 ensimmäinen, toinen ja 15 euroa. Kolmas kerta ja 167. Arabia Fennika ja huudettu 21 ja 21 euroa Fennika ehjästä Fennika-astiastosta, virheetön astiasto ja 25, kaksi kannua ja soppa kulho ynnä muuta ja virheetön ja 25 euroa, ei olisi yhden kannun hintaa, 25 ensimmäinen, 25 euroa toinen. Ja halvalla Arabia Fennika astiasto ja 30, ensimmäinen 30, toinen ja 30 euroa, ensimmäinen, toinen ja 30, ensimmäinen, toinen ja 30, kolmas kerta, 35, vielä viime hetken huuto, 35 ja 35 ensimmäinen, 35 toinen. Ja 35 euroa, ensimmäinen, toinen ja 35 euroa. Arabia Fennika, 35 euroa, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Ja 168. Tapio Virkkala, hopeinen lautanen ja huudettu 60. Ja Virkkalasta 60, ensimmäinen, toinen ja 60 euroa, kolmas kerta. 169. Hopea kautta kulta tupakka rasia ja huudettu 61. Ja 61 euroa, ensimmäinen, 65. 65 ensimmäinen, 65 euroa toinen ja 65 euroa edullisesti menee tupakkarasia, 65 euroa ensimmäinen, toinen ja 670. 70 ensimmäinen, 75 ja 75 euroa ensimmäinen, 75 euroa toinen ja 75 euroa menee edullisesti tupakkarasia, hopeinen. Tänään jo yksi huudettu 350, nyt ollaan 80 ja 81, 82 ja 80 euroa ensimmäinen, toinen, hopeinen tupakkarasia, ensimmäinen, toinen ja 80, kolmas kerta, 82 ja 82 euroa ensimmäinen, 85 ja 85 ensimmäinen, 85 toinen ja 85 euroa ensimmäinen, toinen ja 85 euroa, kolmas kerta, 85 ja 90 ja 90 ensimmäinen, 995, 95 ensimmäinen, 95 toinen ja 95 euroa, ensimmäinen, toinen ja 95 euroa, kolmas, 95 euroa, kolmas kerta, 95, 100
ja 100 hopeista tupakkarasiasta ja 110. Ja 110 ensimmäinen, 110 toinen ja 110 euroa edullisesti menee, 110 euroa ensimmäinen, toinen ja 110 euroa hopeinen tupakkarasia, jossa vähän kultaa, 110 euroa ensimmäinen, toinen ja 110 euroa. Kolmas kerta, 110, 110 kolmas kerta ja numero 170. Ei palata. Se voit lyödä sinne sen tarjouksen. No niin. Eli 170. Ja huudettu 25. Hopeinen silmälasi kotelo. Hopeinen silmälasi kotelo, 170 ja huudettu 25 euroa. Vain 25 euroa hopeista silmälasi kotelosta. Ja 25 ensimmäinen, 25 euroa toinen ja 30. Ja 30 ensimmäinen, 30 toinen ja 30 ensimmäinen toinen. Ja 30 euroa, hopeinen silmälasikotelo 35 edullisesti menee, 35 ja 40, ja 40 ensimmäinen, 40 toinen, ja 40 euroa ensimmäinen, toinen, ja 40, 41, ja 41 ensimmäinen, 41 euroa toinen ja 41 euroa ensimmäinen, toinen ja 41 ensimmäinen, toinen ja 41 euroa. Kolmas kerta. Ja 171. Holger Rasmussen, Markit, ruokalusikat, 4 kappaletta, huudettu 60. 60 ensimmäinen, toinen ja 60 euroa. Kolmas kerta, 172. Arabian vahteran lehti, kahviastiastoja, huudettu 40. Ja 40 euroa hienokuntoisesta kahviastiastosta, lähes käyttämättömän olonen, ja 40 ensimmäinen, toinen ja 40 euroa Arabian astiastosta, 45 euroa ensimmäinen, toinen ja 45 euroa hienokuntoinen Arabian kahviastiasto, 50 ja 50 euroa ensimmäinen, 50 euroa toinen ja 50 euroa 55 ja 55 ensimmäinen, 55 toinen. Ja tässä kahviastiastossa on hienosti kultasella vahteran lehdillä koristeltu kuviot ja huudettu 55. Ja lähes uuden veroinen, 55 euroa, ensimmäinen, toinen, 55 euroa, kahviastiasto, kolmas kerta, ja 173, taulu veli Seppä, ja huudettu 90, hieno, todella upea velisepän työ. Ja näkyy meillä tässä.
Porkkala, kuvattuna Porkkalan niemestä ja huudettu 90. Öljyvärityö kankaalle ja 90 euroa. Ei ole kehystehintaa, nyt menossa velisepän työ, 90, ensimmäinen, 90, toinen ja 90 euroa edullisesti velisepän öljyvärityö, 90 euroa ja kolmas kerta, 174. Tunturin polkupyörä, käyttämätön, 28 tuumainen, lähtöhinta 2500, huudettu 150, pohjahinta saavutettu, oliko tämä Julia Merkkinen, ja 150 ensimmäinen, kotimainen pyörä, Suomessa valmistettu, ulkomailla valmistetusta tunturistakin joutuu maksamaan varmaan 300 euroa tänä päivänä. Ja täysin hieno, priima kuntoinen, käyttämätön tehtaan paketista ja 150. Ja 150 ensimmäinen, 150 euroa toinen ja 150 euroa tunturin uudesta polkupyörästä, 150 euroa kolmas kerta ja 175, samanlainen tehtaan paketista ja huudettu 160, kolmivaihteinen kotimainen polkupyörä, kestävä, ja huudettu 160, ensimmäinen 160, toinen, ja Alvalla menee tunturin polkupyörä, käyttämätön, 160 euroa, kolmas kerta, ja 176, neljä tuolia 1800-luvulta, huudettu 55, ja 55 ensimmäinen, hieno kuntoiset tuolit, 55 toinen, 55 euroa, kolmas kerta, 177, kultainen riipus, design, suomalainen, ja huudettu 45, ja ehjä riipus, kultaa, 45 euroa, design, ensimmäinen, toinen, 45 euroa, kolmas kerta, 178, Nuutajärven maljakko, hopea jalalla, ja huudettu 20, ja pohjahinta ei ole saavutettu, tuleeko tarjouksia, 25, 30, 30, tuleeko korkeampia, ei, kohde jää myymättä, 35 tuli vielä sieltä, 35, 40, pohjahinta ei ole saavutettu, 40, tuleeko vielä korkeampia tarjouksia, ei, kohde jää myymättä. 45. Tuleeko 50? 50. Vieläkään ei ole pohjahintaa ylitetty. Saadaanko 100? Onko 100 euroa? 80. 55. Saadaanko 100? 60? 60. Pohjinta ei ole saavutettu vieläkään.
ei nouse. Puoli jää myymättä, hypätään seuraavaan. Ja 179. Hyppää seuraavaan vaan. Ei se. Ja 179. Hopeiset isot ruokalusikat. 6 kappaletta. Huudettu 70. Ja huudettu 75. Ja 75 euroa ensimmäinen. 75 euroa toinen. Ja 75 euroa ensimmäinen, toinen. Ja 75 euroa. Hopeiset ruokalusikat, isot, 75 euroa. Kolmas kerta. Ja 180. Ja isot ruokalusikat, samanlaiset. Ja 6 kappaletta ja huudettu 75. Ja 75 euroa ensimmäinen, 75 euroa toinen. Ja hopeisista painavista ruokalusikoista, isoista 6 kappale, 75 euroa. Ensimmäinen, toinen ja 75 euroa. Kolmas kerta. Onko vielä kohteita? Ja Veli Sepän signeerattu öljyvärityö. Tämä taitaa olla meidän viimeinen kohde tänään, eikö se ole? Tämmöinen. Tästä oli esittelyvideokin. Sitä ei varmaan nyt näytetä. Otetaan vähän valoon. Mistä me saadaan parempi valo? Olisiko se tuolta? Eli Veli Sepän öljyvärityöstä 75 euroa, edullisesti menee, 80 ja 80 ensimmäinen, 85 ensimmäinen, 85 toinen ja 80 ja 90 ja 90 ensimmäinen ja 95. Ja 95 ensimmäinen, 95 toinen ja 110. Ja 110 euroa ensimmäinen, 110 euroa toinen. Edelleen menee edullisesti Veli Sepän öljyvärityö. 110 euroa ensimmäinen, 120 ensimmäinen, toinen, 130 ensimmäinen, 130 toinen ja 130 euroa ensimmäinen, toinen, 130 euroa Veli Sepän öljyvärityö, signeerattu, 130 euroa ensimmäinen, toinen ja 130, kolmas kerta, 140, 140 ensimmäinen, 140 toinen, 150 ensimmäinen, 150 toinen ja 150 euroa Veli Sepän öljyvärityö, 150 euroa ensimmäinen, toinen ja 150 euroa kolmas kerta. Kiitoksia. 150. Kiitoksia osallistumisesta huutokauppahuone Aleksin live-huutokauppaan. Koitamme parantaa tätä joka kerta ja lisätä uusia ominaisuuksia tänne. Kiitoksia tästä illasta. Hyvää viikonloppua ja nähdään seuraavan kerran 30. 5. Kiitos paljon. Kiitos. Hei.